Ennen kuin tämä tilaisuus alkoi, niin Pyhä Henki puhui minulle. Seinäjoki on viime aikoina ja viime kuukausina, viime vuosina kunnostautunut, että me olemme tehneet ja rikkoneet kaikkien aikojen ennätyksiä, voi sanoa, että kaikilla sektoreilla. Jumala on aivan erikoislaatuisella tavalla siunannut tätä pientä kaupunkia Seinäjoki. Ja Pyhä Henki puhui minulle, että sateet lähetä kokouksien historian kaikkien aikojen suurin uhrilahja, kiitoslahja kerätään tässä kokouksessa. Sanotteko aamen? Aamen! Hallelujaa! Ja nyt tiedättekö, ystävä, tehdään sillä tavalla, ennen kuin tämä kannetaan, tämä kiitoslahja, suljetaan hetkeksi kaikki silmät. Ja mä luen teille yhden Raamatun paikan, joka iskostuu meidän sisimpäämme. Mitä Jumala tahtoo meidän tekevä? Kysy Jeesukselta, mitä sinä voit tehdä, että evankeliumi sanoma Jeesuksesta menee eteenpäin. Ja täällä se kuuluu näin, Malakia 3:10. Tuokaa täydet kymmenykset varastohuoneeseen, että minun huoneessani olisi ravintoa. Ja siten koetelkaa minua, sanoi Herra Sebaot. Totisesti minä avaan teille taivaan akkunat ja vuodataan teille siunausta ylenpalttisesti. Sanon sydämestäni, sinun taloudelliset huolet ja ongelmat loppuu välittömästi, kun alat antamaan kymmenykset Jumalalle. Ole kuulijainen ja uskollinen. Jeesuksen nimessä me siunaamme tämän kannettavan lahjan. Herra, me kiitetään ja ylistetään sinua siitä, että meillä on ihana etuoikeus. Olet siunannut meitä ylenpalttisesti niin paljon. Ja me tiedämme, että Jeesus, sinun tulemuksesi on niin lähellä. Ja me emme halua, että meidän varoistamme jää tänne antikristukselle ja siihen vihan aikaan. Vaan me haluamme siunata tätä evankeliumityötä maailmanlaajuisesti tässä maassa ja ympäri maailmaa. Ja sen tänne, Isä, me pyydämme, anna sellainen siunaus nyt tähän kannettavaan lahjaan, että me saadaan kaikki iloita ja riemuita siitä, että me saadaan tehdä ennätys tässä kaupungissa hengellisellä rintamalla ja antamisella Jeesuksen Kristuksen nimessä evankeliumille ja evankeliumin tähden. Halleluja. Niin, ja sitten pääte. Hoi. Eli Pekalla, mahtavalla pastorilla, on pankkipääte, että voitte kortilla osallistua, jos teillä on käteistä, niin tehkää tuonne jonoon ja menkää sinne ja antakaa siellä sen, mitä Herra kehottaa antavaa. Eli kolme tapaa uhrata, tai oikeastaan neljä, kolme tapaa uhrata. Kohta lähtee uhrinkantajat, jotka laittavat uhrikopat ja laita siunaten. Tämä, mitä Timo sanoi, niin Seinäjoella puhutaan tänä vuonna superkesästä. Eli joka viikko tänne vaihdetaan kuulijakunta. Täällä on niin paljon tapahtumia, että ei koskaan Seinäjoen historiassa. Ja haluamme olla noissa tapahtumissa, ei jonain häirikkönä, vaan haluamme olla mukana evankelioimassa ja tekemässä evankelioimistyötä. Toinen tapa, millä voit uhrata, niin kuin kuulitte, niin pankkikortilla. Ja jos sinulla on esimerkiksi puolisosi kortti nyt käytössä, niin nyt on oiva tilaisuus kertoa puolisolle, että näin meillä mennään tulevaisuudessa. Ja sitten tulee tuonne taululle, Ville laittaa myöskin puhelinnumero, johon voit kännykällä antaa uhrisi.